Ja tosiaan hienoa. Tänään puhutaan digitaalisista myyntikanavista ja uudesta internetistä ja uusista teknologioista. Mä koitan käsitellä tätä mahdollisimman konkreettisesti ja tosin esimerkkejä tulee sitten siellä kakkososassa tosi paljon. Ja yritän tuoda tätä ehkä semmoisella järkevällä tavalla näkyviin asioita, jotka ei välttämättä ole vielä edes olemassa. Koitetaan vähän katsella sinne tulevaisuuteen. Jotkut asiat on ihan selvästi utopiaa, mutta niissä on paljon hyvää materiaalia, mitä kannattaa miettiä ja tietää ja ymmärtää, että osaa sitten löytää niitä oikeita työkaluja ja sellaisia inspiroivia työkaluja omaan tekemiseen myös. Ja chatti on tosiaan auki, meillä on aikaa keskustella myös yhdessä. Ja mä sitten annan vielä lopuksi sellaisia konkreettisia askelluksia, että miten pääsee eteenpäin, jos jotkut näistä asioista kiinnostaa ja mistä pääsee lukemaan enemmän. Tänään meillä on oikeastaan 2 erilaista settiä. Aloitetaan vähän kulttuurin ja teknologian keskustelusta ensin. Ja sitten toisessa sessiossa mennään pelipuolelle ja ehkä vähän tämmöisiin enemmän immersiivisiin teknologioihin ja yhteisöihin. Mutta nopeasti ensin, Juha teki kyllä niin hyvän esittelyn, että mä en ehkä mene sen tarkemmin sinne, mutta mun tausta on pelialalta. Mä oon hirveän kiinnostunut olla aina teknologioista. Mä opettelin koodaamaan teininä ja lähdin tekemään nettisivuja musiikkilevyyhtiölle. Innostuin peleistä, menin sitten sinne. Viime aikoina mä oon innostunut tosi paljon uusista nousevista teknologioista ja mitä sieltä löytyy, miten niihin pääsee käsiksi ja miten me voitaisiin vaikuttaa sen teknologiseen kehittämiseen. Ja ihan teknologiasta niin tämmöisen luovan ilmaisun kanavana. Hirveän kiinnostava. Mä oon myös Metropolialla asiantuntijana Lume-hankkeessa, joka tulee just loppuun. Ja mä vähän esittelen myös sitäkin sitten ihan lopuksi, että mitä sieltä voisi tulla teille. Me kirjoitetaan käsikirjaa siellä, joka tulee ihan julkiseen jakeluun. Ja pyörittelen omaa firmaani, jossa pääsen yleensä kokeilemaan niitä uusia asioita ja sitten mä niitä tutkin sen jälkeen. Tehdään jo tutkitaan. Mutta hyvä, lähdetään meidän päivän aiheeseen. Mä haluaisin puhua pikkasen tälleen historiallisesta näkökulmasta, miten tärkeitä taiteilijat on teknologiselle kehitykselle. Tässä viime aikoina on sen verran jänniä uhkakuvia maalailtu tekoälystä ja roboteista ja niissä tuntuu olevan joka päivä jotain uutta, mutta sitten kun katsoo pikkasen taaksepäin, niin nämä on ollut taiteilijoiden aiheita jo vuosisatoja. Ensimmäinen robotti piirroksena tulee Da Vinciltä vuodelta 1495. Ja ensimmäiset robottityyppiset asiat rakennettiin 1700-luvulla. No, ne oli mainos- ja viihdekäyttö. Se on jotenkin aivan ihanaa, että kulttuuri on ollut tosi vahvasti tuomassa tällaisia uusia teknologioita. Tietenkin Frankenstein on sitten hirveän kiinnostava tapa, missä Mary Shelley pohtii, millaisia eettisiä kysymyksiä meidän pitäisi pohtia, kun me rakennetaan teknologialla uusia tietoisuuksia. Ja nämä keskustelut on erittäin tärkeitä, varsinkin nyt. Ja sitten aloin miettimään, että Björk on ollut tekemässä tosi paljon robottiasioita jo 1999 taisi tulla toi All is Full of Love musavideo, jossa Björk oli robottina. Ja nyt kun katsoo sitä videoa, niin mä luulen, että se on visuaalisesti ollut todella tärkeässä roolissa noissa roboteissa, mitä me tällä hetkelläkin nähdään. Tesla-robotit esimerkiksi näyttää hyvin samalta, mitä Björk teki musavideossa 99 vuonna. Musta tuntuu, että taiteilijat on olleet niin tärkeässä roolissa visioimassa tällaisia ihan uusia teknologioita ja uudenlaista tapaa keskustella teknologian kanssa, että insinöörit tulee sitten vähän perästä ja ne alkaa rakentamaan niitä visioita todeksi. Ja siksi minusta oli tosi tärkeää löytää tällainen näkökulma, että kulttuuri on tavallaan niin kuin tekniikan eettinen kehys, jossa pohditaan ja mietitään ja visioidaan, käytetään mielikuvitusta. Ja siksi on tosi tärkeää hoksata, että taiteilijat ei ole koskaan sivusta katsojia, vaan ne on aika vahvassa roolissa, etenkin tällaisissa uusissa teknologisissa murroksissa, ihan ihmisinä kertomassa siitä teknologiasta, sen käytöstä. Toinen isompi trendi, mitä tällä hetkellä nähdään, on se, että yhteisöt, yleisöt, ihmiset siirtyy koko ajan enenevissä määrin digitaalisiin tiloihin, joissa he käyttävät kulttuuria. Tässä on nyt hyvin tämmöinen stereotyyppinen kahtiajako, että ollaan galleriassa tai ollaan kotona ja katsotaan telkkaria, ollaan fyysisessä tilassa, meillä on joku rajattu palvelu, jota me käytetään, ja sen on joku muu yleensä kuratoinut meille. Kun taas sitten, kun puhutaan vaikka nyt kenelle vaan 10-vuotiaalle, niin heillä on hyvin erilainen näkökulma kulttuurin kuluttamiseen. Kulttuuri on siellä, missä he ovat.
Jos mietitään vaikka noita tämänhetkisiä isoja pelialustoja, Robloxissa on 144 miljoonaa päivittäistä pelaajaa. Fortniteissa on 30 miljoonaa päivittäistä pelaajaa. Siellä on Snoop Doggia, siellä on Metallica soittamassa avatar-hahmoin. Niin kulttuuri on siellä, missä nämä lapset jo puuhailee joka päivä kavereidensa kanssa yhteisöllisissä 3D-diloissa. Kulttuuri on siellä heidän kulutettavana aivan eri muodoissa. Ja ehkä isoin asia, mitä mä nyt mietin tässä, on se, että kulttuuri siellä on osallistavaa ja yleisöllä on yleensä sellainen rooli sen, ei vain kuluttajana, vaan myös sen niin kuin oheistuottajana. Heillä on niin kuin tuottajan rooli siinä, että se kokemus tulee aika persoonalliseksi jokaiselle kuluttajalle ihan sillä, että miten he osallistuu siihen, mutta sitten he myös tuottaa uutta sisältöä, jota he sitten ehkä julkaisee omalla YouTube-kanavallaan. Että se ei enää olekaan semmoinen, että mä vaan katson ja sillä selvä, vaan mä katson, mä osallistun ja mä tuotan myös. Tämä muuttaa hirveästi, että miten me voidaan ajatella kulttuuria. Ja sitten mä haluaisin miettiä myös internetin ja softakehitystä luovuuden kielenä. Mä tykkään tosi paljon Chris Dixonista, joka on osannut kertoa paljon tällaisista uuden teknologian aiheista. Ja hänellä on ihan superkiinnostava 3 tunnin podcast Rick Rubinin kanssa, musatuottajan kanssa, jossa he puhuvat tosi paljon teknologiasta. Ja oli hauska huomata, että he puhuvat niin kuin samasta asiasta. Chris puhuu koodista, että se on luovan ajattelun kieli, jolla pystyy manipuloimaan asioita. Ja Rick on silleen, just noin mä ajattelen musiikista. Ja taiteilija ei ole millään tavalla ulkopuolinen. Me käytetään näitä erilaisia teknologioita koko ajan kertaaksemme jotain meistä itsestään. Ja totta kai digitaalinen murros on myös tosi tärkeässä roolissa tässä teknologian kehityksessä myös siinä, että me mietitään taloutta vähän eri tavalla ja miten arvoa luodaan. Ja tuostakin puhutaan pikkasen enemmän siellä kakkososassa, mutta arvonluonti on hirvittävän kiinnostava, kun aletaan miettimään sitä, että miten ihmisiä osallistetaan. Ja mulla on linkki sitten lopuksi myös Suomen eduskunnan tilaamaan Krypton yhteiskunta-raporttiin, joka tulisikohan se joulukuussa viime vuonna, jossa mietitään uusia teknologioita reilumman talousmallien teknologiana ja etenkin just ansainnassa. Ja siinäkin todetaan, että jos luova ala ei ole näissä nyt mukana, niin ne mallit aletaan rakentamaan jonkun muun ehdoilla. Ja silloin kulttuuri tulee perässä ja joutuu sopeutumaan. Mutta jos me ollaan nyt aktiivisesti mukana ihan alusta asti, niin me voidaan olla vaikuttamassa, että millaisia ne reilummat ansaintamallit on ja miten me voidaan omistaa se meidän oma yhteisö ja yleisösuhde, miten me voidaan hyödyntää näitä mahdollisuuksia ennen kuin ne muuttuu ylikaupallisiksi ja isot firmat tulee sinne dominoimaan sitä keskustelua. Ja meidän rooli on tosi tärkeä, koska me ollaan siellä ideoimassa ja luomassa. Meillä on luovan puolelta meillä on ainutlaatuinen ammattitaito kokeilla ja testata ja visioida ja luoda maailmoja ja tarinoita ja tuoda se ihmiskokemus sinne teknologiseen keskusteluun. No, mä oon nyt maininnut Web3 moneen kertaan ja tämä on hirveän vaikea selittää, joten mä en edes yritä kauhean hankalalla teknologisella tavalla sitä selittää, mutta tämmöisessä yksinkertaisuudessaan, jos olit 90-luvulla netissä, niin se oli se Web 1. Se oli internet, ja kukaan ei oikeastaan omistanut. Siellä oli kaikilla mahdollisuus olla mukana, lukea nettisivuja. Sitten Web 2 on ehkä enemmänkin tämä internet, missä me eletään nyt. Että me voidaan scrollailla menemään, me voidaan tuottaa sinne sisältöä, mutta tavallaan kaikki nuo isot teknologiajätit omistaa sen meidän sisällön. Spotify omistaa meidän suhteen meidän kuuntelijaan. Instagramin algoritmi päättää, että kuka sitä sisältöä näkee. Ja toki siellä on mahdollista ansaita, mutta se on aika vahvasti kiinni siitä, että päättääkö tämä alusta, että sä saat sillä rahaa. Ja mieluinen silloin se sisältö pitäisi olla jotain hyvin raflaavaa, jotta se algoritmi sen poistaa esille. Ja Web3 on ehkä tämmöistä enemmän utopiaa tavallaan jo jotain tätäkin päivää. Siellä on teknologioita, kuten lohkoketju, mutta mun mielestä sinne kuuluu vahvasti myös pelit. Mutta mä näen, että Web3 on ehkä enemmän semmoinen filosofinen ajatus siitä, että internetin pitäisi voida toimia samalla tavalla kuin se Web 1 alkuperäinen lupaus oli. Että se olisi avoin protokolla, tekijöiden omistama, ilman turhia välikäsiä, jotka vie aina siitä välistä. Mutta ehkä nyt sitten mietitään sitä sen teknologian kannalta, niin lohkoketjuteknologia voi olla yksi ratkaisu siihen, että miten me omistetaan digitaalisia asioita. Pelimaailmat taas sitten on niitä 3D-maailmoja, jos me eletään muiden kanssa ihan uusissa virtuaaliympäristöissä. Siellä on myös
yhteisöjä, jotka pystyy alkaa rakentamaan yhdessä ja omistamaan yhdessä ja päättämään yhdessä, enemmän ehkä tällaista virtuaalidemokratiaa. Ja sitten siellä voisi olla myös tällaisia sisältöjä, jotka sun on ihan oikeasti mahdollista omistaa, mutta myös jälleen myydä. Et se ei ehkä olekaan enää niin kuin screenshotti, vaan sillä on jotain arvoa sillä digitaalisella asialla myös. Ehkä jotain tällaista. Mä kokisin, että se on enemmän sellainen filosofinen utopia, jossa puhuttaisiin, että asiat olisi paremmin. Ja miten se voisi tapahtua on sekä teknologinen että luova kysymys. Mutta ennen kuin mennään tuonne ihan tulevaisuuteen, niin mä halusin katsoa pikkasen taaksepäin ja miettiä sellaisia taiteilijoita, jotka on uskaltaneet lähteä sinne murroksen mukaan ja lähteä tekemään jotain täysin omalaatuista ja jotain sellaista, mitä ne jätit katselee sitten muutama vuosi myöhemmin, että vau, toi oli kiinnostavaa, mekin halutaan tehdä tätä. Näin teknologian edelläkävijät. Yksi ehkä olisi Charles Chaplin, joka oli kovasti äänielokuvia vastaan, mutta sitten päättikin, että vitsit miten kiinnostava teknologia, ja muutama vuosi myöhemmin toi sitten äänimaisemaa ja musiikkia nykyaikaan, ja sitten vielä Diktaattori, josta tuli sitten ihan kunnon äänielokuvat. Tuotiin se uusi teknologia, ja sitten siitähän niin kuin lähti uusi luovuuden kausi. Sama juttu on David Lynch. Tosi kiinnostava juttu, tutkin tätä tosi paljon viime viikolla. Että hän ei ehkä olekaan vaan elokuvaohjaaja, vaan todella mielenkiintoinen teknologian kokeilija. Hänen eka nettisivu tuli 2001, ja tämä on siis aika, kun ei ole todellakaan mitään YouTubea, ei ole Facebookia, ei mitään. Hän innostui tekemään ensin digitaalista editointia, oli täysin digitaalisia editointiohjelmia vastaan alun perin. Sitten se meni sinne, että minäpä opettelen tämän, ja hoksasi, että se auttaa sitä tekemään ihan uudenlaisia elokuvia. Sitten hän hankki tämmöisen niin kuin kuluttajakäyttöön tarkoitetun digikameran ja alkoi kuvaamaan asioita tuonne nettisivulleen. Ja hoksasi, että hän pystyy menemään minne vaan ja tekemään niin paljon enemmän, mitä hän ei ollut pystynyt tekemään elokuvatuotannoissa. Lähti vähän rohkeasti semmoisen tuntemattomaan. Ei ollut kukaan ei vielä tehty videoita tässä vaiheessa. Ja hän perusti sivun, jossa kuukausimaksulla pääsi sinne nettisivulle katsomaan uudenlaisia sisältöjä, mitä David teki. Ja tämä ei todellakaan korvannut hänen elokuvauraa, vaan aika moni niistä digivideoista sitten päätyikin Inland Empiren materiaaliksi, ja siitä tuli sitten ihan normaalikin elokuva. Hänellä oli myös nettisivulla kauppa. Sieltä sai David Lynch kahvia. Se oli aina kaikennäköistä uutta sisältöä. Ja myöhemmin hänestähän tuli siis internet-sensaatiot. Sitten kun puhuu vähän nuoremmalle sukupolvelle, niin he ovat luultavasti nähneet näitä päivittäisiä säätiedotuksia, mitä David sitten teki parinkin vuoden ajan joka päivä. Varhainen YouTube-influenssari ja sisällöntuottaja, joka on tosi kiinnostava nähdä, että joku, joka on jo valmiiksi iso, pystyy käyttämään täysin uudella tavalla uutta teknologiaa ja luomaan jotain muuta. Mutta tosiaan tänään meidän piti puhua vähän sieltä taiteilijan näkökulmasta ja katsella, että mitä ansaintalogiikkoja meillä oikein on. Ja tätä kurkataan nyt seuraavana. Eli jos tämmöinen uusi internet tapahtuu ja on tapahtunut ja on tapahtumassa, niin mitä se oikein tarkoittaa silloin taiteilijalle? No se voisi tarkoittaa ehkä parempia oikeuksia, ansaintamekaniikkoja. Taiteilijat on historiallisesti aina luovuttaneet oikeutensa jollekin muulle. Että siellä on galleria tai levyyhtiö tai iso alusta. Mutta Web3 idea on se, että taiteilijalla on mahdollisuus itse pitää omat oikeudensa ja itse hallinnoida niitä oikeuksia, niin silti alkaa tavoittamaan yleisön ja saada semmoinen suora suhde sinne yleisöihin. Ja tämä voi vaikka tarkoittaa sitten, että siellä on rojalteja jälkimyynnistä, että sitä mukaan kun teoksen arvo kasvaa ja sitä ehkä myydään eteenpäin, niin taiteilija myös hyötyy siitä, eikä vaan se ensimmäinen ostaja. Tällaiset uudet mahdollisuudet ei todellakaan korvaa niitä hyvin vanhoja tapoja, mutta ne on uusia vaihtoehtoja lisäksi siihen. Vaihtoehtoja voisi olla vaikka se, että yhdessä joukkorahoitetaan näyttely tai suunnitellaan digitaalisia kenkiä ja myydään niitä metaversumissa tai käytetään tekoälyä yhtenä työkaluna muiden joukossa. No, mikä näistä ei vaadi sellaista teknologista osaamista, jota sulla ei vielä ole. Kaikkea on mahdollista oppia, jos innostuu. Se on yleensä se paras tapa myös oppia. Mutta on tosi tärkeää, että ymmärtää vähän se, että mitä kaikkea on mahdollista, mitä on tarjolla, ja löytää niitä semmoisia itselle sopivia ratkaisuja, etenkin jos joku noista innostaa tosi paljon ja tuo sellaisen uuden luovuuden tyylin ja kanavan.
Mä halusin ehkä ottaa tämmöisen sellaisen yhden esimerkin. Kirja on mielenkiintoinen esimerkki, miten se on aikojen saatossa muuttunut hyvin niin kuin erinäköiseksi, mutta se on myös aina aiheuttanut paljon isoja murroksia kirjailijan rooliin ja tekijänoikeuksiin ja erilaisia ammattikuntia, jotka siinä kirjan painamisen tai tekemisen ympärillä on. Mutta hyvin tälle yksinkertaistettuna. Painettu kirja, klassinen. Ostetaan se, omistan sen, mä voin vaikka myydä sen sitten kirppikselle. Ja ehkä tämä kirjailija tuleekin tosi kuuluisaksi ja tämä mun kirja onkin sitten tosi harvinainen ja mä voin myydä sen 1,000 eurolla, mutta tämä alkuperäinen kirjailija ei todellakaan sitten näe siitä myynnistiäkään. Digitaalisessa kirjassa taas sitten et oikeastaan omistakaan sitä kirjaa, mutta sä maksat siitä, että sä saat lukea sitä. Eli sulla on lukuoikeus. Mutta jos se nyt vaikka on Kindlen kirja, niin Amazon voi oikeastaan päättää, että nyt me ei halutakaan tätä kirjaa ja se poistetaan täysin. Sitä ei myöskään pysty myymään eteenpäin. Ja on aika epäselvää, että mitä kirjailija noista myynneistä saa vai saako lainkaan. Ymmärtääkseni toi Spotifyhinkin tulleet äänikirjat olivat aika yllätys monelle kirjailijalle. Niistä ei ole sen kummemmin edes kyselty, eikä niistä välttämättä tule näkymään tuloja. Mutta sitten tämmöinen tokenoitu kirja Web3. Tämä voi olla niin NFT-muodossa, eli se on uniikki digitaalinen kappale. Sen pystyy ostamaan. Sä omistat tämän tietyn version siitä. Lohkoketju on silloin se teknologia, joka todistaa tämän myös julkisesti, että sinä olet sen tietyn kirjan omistaja. Sä voit myydä sen täysin vapaasti eteenpäin. Tässä on ehkä se niin kuin olennaisin ero, että kirjailija julkaistessaan tällaisen digitaalisen NFT-kirjan voi silloin päättää, että miten hän haluaa hallinnoida näitä oikeutensa. Esimerkiksi siellä voi olla, itse asiassa paras esimerkki on yksi fyysinen kirja, jonka mä ostin. Siellä tuli tämmöinen digitaalinen omistustodistuskoodi, jolla mä sain tämän NFTn fyysisestä kirjasta. Ja sillä mä pääsin Telegram-ryhmään, jossa on kaikki muutkin ne, jotka ovat ostaneet sen kirjan ja saaneet sen NFTn. Eli meitä on iso kasa saman kirjan lukijoita ja me voidaan jutella toistemme kanssa, mutta myös kirjailija on siellä samassa ryhmässä. Eli sen sijaan, että mä ostin vain kirjan, mä sainkin kokonaisen yhteisön, jolla on mulle paljon enemmän lisäarvoa kuin sillä yhdellä kirjalla sen jälkeen, kun mä oon lukenut sen. Mutta ehkä jotain tällaista logiikkaa voisi miettiä myös sitten kuvataiteidenkin puolelta, että okei, sä myyt yhden teoksen tänään, mutta se myydään eteenpäin sitten 10 vuoden päästä 3-kertaisella hinnalla. Ja sinä taiteilijana voit myös hyötyä siitä arvonnoususta ja saada siitä royaltin ilman, että siinä välissä on minkälaisia lakimiehiä tai neuvotteluja, koska se on se älysopimus, joka tuo sen rahan sinulle suoraan. Mahdollisesti. Sama ideana ehkä tämmöisenä taiteilijan näkökulmasta. Meillä on fyysinen galleri, jossa teoksia myydään. Sä oot tyytyväinen, mutta galleria taisi vetästäkin puolet siitä hinnasta. Ja se, joka sen teoksen osti, myy sen sitten 10 vuoden päästä tuplahintaan, mutta sä et siitä hyödy. Instagramissa taas sulla voi olla 1 000 000 seuraajan profiili, mutta silti algoritmi voi päättää, että sua ei näytetäkään, sun sisältöjä ei näytetä. Ja yhtenä päivänä voit tulla sinne ja se tili onkin poistettu, eikä sitä oikein pysty sillä oikeastaan mitään tekemään. Eli sä et omista sitä omaa 1 000 000 seuraajan yleisöä oikeastaan lainkaan. Plus, että sitten siellä mainosmalli vähän myös haastaa sitä, että onko tämmöinen alusta lainkaan ilmainen, kun siellä mainostetaan ja omistetaan sitä käyttäjän dataa eteen ja myydään sitä mainostajille. Web3 ja niiden alustajien idea ehkä on enemmän se, että siellä pystyy myymään suoraan ja pystyt asettamaan nämä ehdot itse ja silloin nämä jälleenmyynnin royaltitkin voi tulla automaattisesti. Toki silloin yleisö on mahdollisesti globaali, mutta se pitää tietenkin itse rakentaa. Se ei ole mitenkään helppoa. Ja Web3-puoli on sen verran pieni tällä hetkellä, että siellä ei hirveästi ihmisiä ole, joten tämä ei ole vielä niin kuin ihan tapahtunut sellaisena kuin se voisi olla. Mikähän näistä malleista ei ole täydellinen, mutta erilaisia vaihtoehtoja löytyy ja näistäkin pystyy inspiroitumaan. Mikä näistä kiinnostaa itseä? Hyvä. Mulla on muutama slaidi vielä, me mennään ehkä pikkasen yli Juha ennen kuin päästään juttelemaan. Mulla on tässä pari esimerkkiä web-alustoista. Siellä on esimerkiksi Sora, jota pystyy kokeilemaan. Se on niin kuin Instagram. Sinne voi kokeilla digitaalisien sisältöjen julkaisua, jossa sinä silti omistat sen sisällön, mitä sinne laitetaan. Object on ehkä enemmän semmoinen taidemaailman digitaalinen alusta,
jossa on aika aktiivinen taideyhteisö, ja sitten taas highlight on sellainen, jossa on tekijöille, jotka haluaa ehkä kontrolloida sitä teknologista tekemistä itse. Mutta kaikista tärkeintähän tässä olisi niin kuin miettiä, että missä se sun yleisö on. Onko sulla yleisöä? Mitä sä niiltä tahdot? Haluatko markkinoida? Haluatko näkyvyyttä? Haluatko myyntiä? Haluatko yhteisöllisyyttä? Ja mä haluaisin näyttää pari esimerkkiä tällaisista digitaalisen taiteen myynnin keisseistä, mitä on tapahtunut. Ensimmäisenä suomalainen esimerkki, tämä oli muutama vuosi sitten, Kansallisgalleria avasi kokoelmansa raaka-aineeksi ja pyysi, että taiteilijat saisi käyttää Kansallisgalleria-arkistoja rakentamalla algoritmin, joka tekee generatiivista taidetta. Eli tavallaan jokainen lopputeos on täysin uniikki ja uusi. Ja nämä pistettiin tuonne Highlight-alustalle. Ja ymmärtääkseni yhteismyynti kaikista taideteoksista oli noin 30 000 euroa. Ja voittaja, joka näkyykin tässä reunalla, aivan ihana digitaalinen ryijy, voitti sitten 10 000 euroa siitä kilpailusta. Mutta mikä tässä on tärkeintä on se, että tämä taiteilija päätti itse sen hinnan, sen digitaalisen tuotteen hinnan, mitkä ehdot ja mikä ansaintamalli, että antoiko ne sen tavallaan ilmaiseksi keräiltäväksi, oliko sillä euron hinta vai oliko se 300 euron hinta tämä teos. Et siinä oli tosi paljon erilaisia ansaintamalleja, mitä taiteilija sai itse pohtia ja kirjata sinne sopimukseen. Tämä oli tosi kiva nähdä, että millaisia kaikenlaisia taideteoksia sieltä arkistosta saatiinkaan. Toinen sitten hyvin tuttu taiteilija, joka tykkää provosoida ja tehdä kummallisia asioita ja varmasti myös rahaa. Mutta tästä keissistä minusta on tosi kiva, koska se pakottaa miettimään, mitä ne omat arvot on ja miltä se omistaminen tuntuukaan. Tämä oli tämmöinen siis teos, jota myytiin 10 000 ja ostaja sai sitten valita, että haluatko sä sen tämän sun uniikin teoksen fyysisenä paperiversiona vai digitaalisena NFT:nä. Et saa kumpaakin, jompikumpi. Lähes 5000 ihmistä valitsi sen digitaalisen version ja silloin siitä olemassa oleva fyysinen teos poltettiin, siis ihan oikeasti poltettiin. Sitä ei enää ole olemassa, nyt sulla on enää vaan se digitaalinen versio, se on ainoa kappale maailmassa sitä teosta. Tästä pohdin tosi mielenkiintoista, että onko se niin kuin fyysisyys se, mikä tekee taiteesta arvokasta, vai onko se, että se on täysin todennettavissa, että se on ainoa uniikki kappale tuota teosta maailmassa. Jos katselee vähän, että miten nuo digitaaliset asiat ovat myyneet eteenpäin, niin jälkimarkkinoilla ne on myyneet ja niiden arvo on pysynyt. Että kyllä se selkeästi on tietyille ihmisille ihan tosi tärkeä se digitaalinen teos. Ja tätä ehkä voisi miettiä siellä itsekin, ja varmaan tässä kohta keskustelun aikana olisi tosi kiinnostavaa kuulla teistäkin, että mitä sitä olisitte tehnyt. Olisitteko valinnut fyysisen vai digitaalisen, ja miksi? Mutta joo, mä en ole täällä todellakaan myymässä Web3 teille, joten haluan myös esitellä kriittisen näkökulman ennen kuin lopetetaan tämän päivän keissi. Web3 on hyvin keskeneräinen. Siellä on epävarmuutta lakisäätelyssä. Jokainen maa on erilainen ja meillä on globaali markkina, mutta lokaalit lait, tosi hankala. Globaalit markkinat myös suosii aina niitä suuria toimijoita, joten on hankala siellä lähteä yksikseen tekemään mitään. Ja totta kai, kun puhutaan globaalista, niin paikalliset kulttuurit ja erityispiirteinen tosi helposti myös katoaa. Tässä on muutama kommentti siitä meidän tulevasta lumekirjasta. Mä haastattelin siinä kuvataiteilija, joka osallistui Web3-projektin Kansallisgallerian alustalla muutamia vuosia sitten, jossa tuli hyvin selväksi, että vaikka taiteilijalla on teknistä osaamista, niin se ei riitä, eikä sieltä välttämättä saa rahaa. Että siitä tuli tavallaan hankalampaa, koska se oli sen verran vaikeaa. Tässä on muutaman vuoden aikana toki tapahtunut paljon teknologista edistymistä tällä alalla, mutta silti ei todellakaan ole mikään helppo markkina myöskään mennä sinne digitaaliselle puolelle. Jotkut taas siellä sitten ovat aivan luontaisesti. Ja sitten ehkä muutamme myös siitä, että tosiaan Web3 vähän niin kuin lupaa tällaista vapautta välikäsistä, mutta eihän ne välikädet oikeastaan koskaan katoa, ne vaan muuttaa sisältöä ja muotoaan. Et nyt se voi sitten tarkoittaa sitä, että teknisesti se on tosi vaikeaa tai että sun pitää mennä erilaisiin Discord-yhteisöihin, jossa ne taiteilijat on, ja niille pitää sitten osata puhua ihan uudella tavalla. Tekniset esteet voi sulkea etenkin ne ostajat ulos, että ehkä sinä osaat tehdä sen, mutta mitäs ne ostajat, onko tämä mahdollista? Ja sitten koska puhutaan tosi useasti kryptovaluutoista, niin huijausviestejä tulee, se on turvallisuusriskit on huimia. Siellä on aina välillä kyllä kaikenlaista kamalaa. Tämä ei ole vielä todellakaan niin kuin
stabiili markkina. Mutta mun mielestä toi lainaus kiteyttää erittäin osuvasti, että välillä tuntuikin siltä, että kun mä en osaa mitään, ja sitten kun mä menen jollekin kauppapaikalle, mä näen jotain upeata siellä, niin mä en ihan ymmärrä, että mitä mun pitää tehdä, miten tätä voi ostaa, ja mitä se ostaminen tarkoittaa, mitä omistaminen tarkoittaa. Mutta tämä on ehkä enemmän tämmöinen raakarealistinen ja rehellinen kuva tilanteessa, että hype NFT-puolella etenkin on ohi. Tosi monet haasteet on yhä täällä, mutta niitäkin ratkaistaan koko ajan eteenpäin. Ja ekologisuus esimerkiksi on sellainen, joka ratkaistiin onneksi muutama vuosi sitten hyvällä tavalla, että 99% päästöistä lohkoketjuteknologiassa pystyttiin poistamaan ihan vaan teknologisella kehityksellä. Se helpottaa huomattavasti ja nopeasti. Mutta hyvä, tässä aletaan olemaan ensimmäisen setin lopussa. Meillä olisi vapaata keskustelua hetki.